Voitko käydä sun skinit nopea läpi? No voin mä käydä. Mä oon sen verran hilpeellä tuolla, pääsin Andin kanssa pelaamaan näin. Ja muut ja Suvi kutsuttiin vielä uuden vuoden saunaan, niin mä oon sen verran hilpeä. Käydään skinit läpi saakeli. Sitten mä käyn lahjoitukset läpi ja voisin lukea hetken chattia. Tänään ei tule enää gameplaytä. Kylfekkers, kiitos, että mukana. Joo, käydään skinit läpi saakeli. Joku sitä pyytää. Mä en tiedä, kiinnostaako heitä muuta, mutta joku kysyy, niin käydään läpi. Tästä löytyy kaikki variaatiot. Totta kai. Tästä ei varmaan, tästäkin löytyy kaikki. Tämmönen rumilus löytyy. Tosta pitäisi löytyä kaikki herkut. Tästä rumiluksesta pitäisi löytyä kaikki herkut. Tommonen rumilus, se tämmönen. Mä muista kuka tää mulla, olisiko Kelkkapoi Donastan mulle. Tommonen, tuommonen. Tästä ei vielä kaikkia herkkuja löydy, nää puuttuu. Oi vitsi, tää musta on kyllä komea. No, Panda, Powercordi, Ragnarokki pitäisi ottaa kaikilla herkuilla. Red Knight, tää on yksi mun lempiskineistä Team Leaderistä. Tän donas mulle. Oisko ollut Kelkkapoi myös? Tommonen löytyy. Hyi hitsi, tää on mielenkiintoinen. Tää on mielenkiintoinen skini. Tommonen löytyy. Musta mies. Tää on suht harvinainen. Tän mulle donas Vapenateri muistaakseni. En oo sit 100 varma. Tän donas mulle Ade ja Aden tyttöystävä. Pleikkaskini. Gamerheimin skini. Rumilus löytyy. Tätä mä en käytä ikinä. Tää on yksi mun lempiskineistä. Tääkin on... Täällä tulee pelattua liian vähän. Peli hienoin skini löytyy. Tää on ihan hemmetin harvinainen. Kukaan ei ostanut tätä, koska tää on niin ruma. Janne83 giftastaa mulle. Multa löytyy tää. Mä en oo ikinä nähnyt kenenkään pelaavan tällä. Tää on harvinainen ja ruma samaan aikaan. Mettämies. Tää on se skini, minkä mä ostin vahingossa silloin saakeli. Mun piti kokeilla toimiks gifti. Tämmönen löytyy. No, tässä ei edit styleja näköjään. Tällä mä en oo pelannut varmaan ikinä pentele. Sä kokeilla tai joku päivä. Sitten Maverikki löytyy. Piparimies löytyy. Rumilus löytyy. Mokulmasteri. Tää on mun... No niin, tää on ihan sama. Yksi lempiskineistä tällä hetkellä. Lisää rumiluksia. Ai. Yksi mun lempiskineistä ikinä. Hyvän onnen skini. Epäonnen skini. Rumilus. Tää oli pitkään mun lempiskini. Refrangeri. Pelin rumin skini melkein sanoi. Ei nyt ihan. Milfi löytyy. Rustlordi, hyi hemmetti. Tää on tällä hetkellä mun lempiskini. Mä en yritä lausua George. ei George. Joo, se on George. Se on George, juu. Se on George. Mä lausun sen niinku George. Olkoot George nimeltä. Ei. Kaappi homo löytyy. Vilauttelija löytyy. Yksi mun lempiskineistä myös. Tällä mä pelaan ikinä, vaikka ihan hieno skini. Toinen rumilus. Tää oli viime Patlepassi, mun lempiskini, mitä viime Patlepästä sai. Synthstari löytyy. Teknikua, tätä on käyttänyt aika paljon lähiaikoina. Rumilus löytyy. Toinen rumilus löytyy. Tää on ihan jees. Tän donas mulle Arttu Aleksi muistaakseni. Täällä on tullut pelattua silloin tällöin. Aika vähän striimissä. Off-streamissa tullut pelattua jonkun verran. Blue Team Leaderi. Bright Pomperi. Ostin tän ihan alkuperäisenä. Tää tuli ekan kerran myyntiin. Mä ostin tän Chromium. Sitä on yksi mun lempiskineistä myös. Ymmärtämään aika paljon pelannut sillä. Tommonen. Peli hienoin skini löytyy. Fistikki löytyy. Tätä mä oon nähnyt ikinä kenelläkään. Tän donas mulle. Mä en muista. Tässä on yksi peli hienompia backblingeja tällä. Sushi Masteri. Tai se Maki Masteri. Tommonen löytyy. Jalkapalloilijat löytyy. Rekon Expertti löytyy. Rekon Specialisti. Yksi mun lempiskineistä myös. Mä en tiedä miksi mä tän ostin. No comments. Joo, Snorkelopsi, sillä ei nyt hirveästi tullut pelattua. Survival Specialista voisi pelata, mutta sillä mä aloitan sen muuten, mä pelaan tällainen joku päivä saakka. Mä pelaan tällä yhtään. No, sitten
löytyy, Waypointti löytyy ja Assault Trooperi, Bullseye, mä kutsun bullshitiksi, Commando, Nitelite. Tää on yksi mun mielestä ehkä hienoin 800 V-Bukin skini, mitä on tehty mun mielestä, en tiedä. No Kopsi ei ole kyllä alkuperäinen. Rangeri löytyy, Scorpion, tällä mä pelaan ikinä. Voisin ehkä tälläkin pelata vähän enemmän. SGT Green Cloveri. Onneksi tää ei tullut myyntiin uudestaan. Tää on yksi pelin harvinaisimpia skinejä. Mä oon iloinen, että tää tuli jouluna myyntiin. Sitten löytyy Tactical Officeri, Tinsel Toes ja Trooperi. Tää oli ensimmäinen skin, mitä peliin tuli ikinä myyntiin mun mielestä. En ole ihan asiasta 100 varma. Mun mielestä oli ensimmäinen skin, mitä ikinä tuli myyntiin Item Shopia ja mä ostin tän silloin. Tää oli joskus vielä pelin harvinaisimpia skinejä ennen kuin Epic Games päätti laittaa tää myyntiin uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Siinä on meikäläisen skinit. Mulla on niinku aika paljon hakkuja. Mulla on myös kalliita hakkuja paljon, kuten näette. Mutta mulla ei mitään semmoista hakkua, mikä olisi ylivoimaisesti mun lemppari. Mä pelaisin aina. Mulla puuttuu vielä semmonen hakku, millä aina pelaisin pentillä. Joo, siinä oli meikäläisen skinit. Emotetaan mä käydä läpi.